Huolennetaan sille, että jos se lupaa meille jotain, se lupaa viedä meidät vaikka elokuviin. Se on käyttänyt meitä monta kertaa elokuvissa. Jos se lupaa, niin se kyllä pitää lupauksen. Nimenomaan. Se on sen vertainen mies. Kyllä. Ja muistaa meitä. Mä en saa sanoa, että ne niinku suoraan luulee, että nuoret niinku tuhoaa paikkoja, että jos ne menee, että ne saa jonkun paikan. Että niiden pitäisi miettiä, että minne ne sitten menee, että jos ne ei voi antaa niille jotain paikkaa. Mun mielestä tää paalipaikka on just hyvä, että nuoret voi tulla tänne viettää aikaa silleen. En tiedä missä oltais, jos ei paalupaikkaan olisi ikinä järjestetty. Varmasti tuolla jossain ostarin nurkissa ainakin pitkälle. Kyllä oli hienoa, kun oikeasti huomasi, että jotain kiinnostaa, joku haluaa oikeasti, että meilläkin on vaan paikka, missä ollaan iltaisin nähdä kavereita.